Olen Atte ja toimin Turun ja Karnan seurakuntayhtymän alueella ammattikoulujen ja ammattikorkeakoulujen oppilaitospappina. Silloin kun en ole animoitu piirroshahmo, näytän tältä. No, olen oikea pappi, eli voin tehdä papillisia juttuja, häitä, kasteita, yksityisrippikouluja. Usein joku opiskelijoista tai henkilökunnasta pyytää minua niihin. Mutta muuten oppilaitospapin työ keskittyy ensisijassa kaikkeen arjen keskellä tapahtuvaan hyvinvoinnin tukemiseen. Ja siinä yksi keskeinen asia on keskustelutuen tarjoaminen. Papeilla on jokseenkin sitovin mahdollinen vaitiolovelvollisuus, eli jos jotain haluaa luottamuksellisesti jutella jonkun toisen kanssa, olen minä yksi mahdollinen keskustelukumppani. Ja siinä ei ole merkitystä ihmisen vakaumuksella, vaan olen tasapuolisesti kaikkia varten. Ja luonani on käynyt myös ei-kristillisiä maailmankatsomuksia edustavia ihmisiä. En käännytä ketään, vaan puhumme siitä, mistä ihminen itse haluaa puhua. Ja kaksi yleisintä aihetta lienee oma jaksaminen ja ihmissuhteet. Kun me ihmiset pohdimme jotain asiaa, se jää helposti kiertämään vain niitä samoja kehiä oman pään sisällä. Kun asioita puhuu toiselle, saa jo ainakin omaa tunnetilaa vähän purettua. Ja lisäksi usein kun asiaa kertoo toiselle, sitä joutuu itsekin jäsentämään uudestaan, jotta toinen ymmärtäisi, mitä sanotaan. Ja siksi ei enää ollakaan sillä vanhalla kehällä. Ja lisäksi välillä toinen osaa kysyä jotain, mikä auttaa eteenpäin, katsoa asioita vähän toisesta näkökulmasta. Siksi kannattaa puhua jollekin, oli se sitten oma läheinen tai ulkopuolinen. Ja joistain asioista on helpompi puhua vieraan ihmisen kanssa. Minulla on aika paljon kokemusta ryhmäyttämisestä ja ryhmädynamiikasta. Siksi olen usein mukana uusien opiskelijoiden tutustuttamispäivissä ohjaamassa harjoitteita ja taas tutorkoulutuksessa kouluttamassa harjoitteiden käyttöä tutoreille. Olen lisäksi koulutettu työnohjaaja, joten voin tarjota henkilöstölle ja tiimeille työnohjausta. Teen paljon yhteistyötä erilaisten työ- ja opiskeluhyvinvointia tukevien toimijoiden kanssa oppilaitoksissa ja kun kalenteri sallii sen, käyn välillä piipahtamassa ihan työsaleissa ja kahvihuoneissa siellä arjen keskellä. Oppilaitospapin työ vastaa aika hyvin omaa ajatustani siitä, mitä jonkin vakaumuksen kanssa eläminen on. Ja se on jotain, mikä tapahtuu ensisijassa siellä arjessa päivästä toiseen, ei pelkästään pyhinä kirkossa käyden. On iso ilo ja etuoikeus nähdä sitä, miten ihmiset elävät erilaisissa kutsumusammateissaan arkeaan, ja ilo nähdä sitä kasvua, joka ammattiin opiskelevissa hyvin nopeasti tapahtuu. Siksi viihdyn tässä työssä, eikä yksikään päivä ole koskaan samanlainen kuin muut.